Tervetuloa Joensuun museoiden museotyön video-oppaiden pariin. Video-oppaista saat konkreettisia neuvoja museotyön hoitamiseen nopeiden YouTube-videoiden muodossa. Tämänkertaisen jakson teema on taulujen nostaminen seinältä. Poista kaikki helposti takertuvat asusteet, kuten kaulakorut tai työntekijäkortit. Muista poistaa myös käsistäsi mahdolliset sormukset ja rannekorut tai kellot, sillä ulkonevat metalliesineet voivat helposti naarmuttaa teosten pintoja. Poista myös vyötärön seudulta avainlenkit tai vyökotelot ja peitä lopuksi mahdollinen vyön solki paidan helmalla. Laita seuraavaksi käsiisi suojahanskat. Käytä nitriilihanskoja, sillä ne suojaavat taideteoksen lisäksi myös sinua mahdollisilta teoksista irtoavilta haitta-aineilta. Ennen nostamista tarkista, mistä kohdista teos on kiinnitetty seinään. Sijoita toinen käsi taulun alareunan pitkittäiselle kehykselle ja toinen toiselle pystysivuista. Nosta teos ensin kiinnitysmekanismin varassa hieman irti seinästä ja sitten kokonaan pois pidikkeeltä. Kanna teosta kehyksen sivu edellä suojataksesi kuva-alaa osumilta. Jos teos on suuri, painava tai hauras, tee nosto yhdessä toisen henkilön kanssa. Näkemiin ja ensi kertaan.